kauhean painainen. En pysty heräämään. Ei, Ranska, älä pane minua. Jaa, siis tässä on se Italian poikaystävä. Näyttää kamaran rumalta. Miten sä pääsit sisälle? Tulin ovesta läpi. Minä tulin tänne hakemaan sinun perunasi pois. Älä ammu minua. Minä aion ampua sinut. Sä oot ilkeä. Älä yritä, älä astu Askeltakaan. minnekään päin. Nom. Älä syö niitä minun perunoita, ostin ne eilen. Älä huoli, ne on pahanmakuisia. Se on luomua. Tässä on Italia. Oletko antanut hänelle pastaa? Ei, en vielä. Hänen kasvoistaan huomaa, että hän on pastan puute. Anna hänelle pastaa, äläkä niitä keltaisia mötiköitä. En anna, koska aamupala ei ole vielä. Minusta kaikkien pitäisi syödä vain pastaa. Ei pastaa, se on pahaa. Se on hyvää. Pidän. Onko ne siis perunoita, ne keltaiset jutut? Kyllä ne ovat perunat oikein hyvän makuisia. Sitten kun tulen tänne seuraavan kerran, tulen lentokoneella, jossa on ruumat täynnä pastaa ja sitten avaan ne, että sitä pastaa tippuu kaikkialle. Koska perunat ei ole syömisen arvoisiakaan. Älä höpöjä puhu perunat, maailman terveellisin vihannes ja ruoka. Kyllä se pasta on vaan terveellisempää. Tiedän, ehkä sinun mielestäsi, mutta peruna on kaikkein paras asia ja sitten Italia. Ai, Italia on hyvän makuista, hirviö. En minä syö Italiaa. Hyvä. Olen niin onnellinen, mutta heitän perunasi pois. Oppitunti 1. Peruna on myrkyllistä. Eikä ole. Sehän on se vihreä maanpäällinen osa, mikä syödään, ei se keltainen. Ymmärsitkö nyt? En. Tyhmä. Italia ainakin oppi heti, hän syö niitä vihreitä osia pastan kanssa. Tietääkseni perunoista tulee salmonellaa, mutta en ole varma. Kaikille kansalaisille tuli sitä, kun he söivät perunoita. Älä höpöä puhu, ei sitä päällimmäistä osaa, se on vain se keltainen osa, missä on hiukan multaa, mutta se on tarkoitus kuoria. Ai, pitääkö ne kuoriakin? Kauhean Joo. vaivallista. Minä kuristan sinut. Et kurista, pastafriikki. Et voi olla samanlainen kuin Italia. Italia vain syö pastaa. Olen italialainen. Tiedän kyllä. Pasta! No, syön näitä pottuja, kun ei ole muutakaan. Voisitko nyt häipyä? En. Ja sinä et syö muuta. En tietenkään, perunat ovat parhaita. Minun täytyy tehdä ruokaa. Jotain, missä ei ole perunoita. Kaikessa ruoassa täytyy olla peruna, muuten se ei ole kunnollista ruokaa. Nyt minä toin tämän kalan, että perunat kuolisivat siihen hajuun. Kala! Nyt tämä kala haisee mätäntyneelle, jotenka perunat kuolevat. Ja sitten murskat perunat ja heität roskikseen, niin rotat syö ne. No en. Tämä on tosi hyvää, kun tässä ei ole perunoita. Älä höpöä puhu. Peruna on aina se lisuke, mihin kaikkiin ruokiin tarvitaan. Eihän ole. Tiedätkö, silloin kun minä olin nuori, niin perunoita ei ollut olemassakaan. Noita on ollut aina. Eikä ole. Itse asiassa en tiedä, koska perunat eivät ole enää kauhean hyvän makuisia. Olet siis oppinut. Hyvä. Olet ottanut opiksesi siitä, että perunat on myrkyllisiä. Toivottavasti muistat tämän sittenkin, kun lähden pois. Nyökkäys. Mutta en siltikään häpeä sitä, että tulen lentokoneen kanssa, missä on pasta, ja tiputtelen sitä kansalaistesi päälle, että heidän silmät puhkee niihin teräviin pastan kulmiin. Joo, minä ymmärrän tunteesi, mutta et voi tappaa tai poksata minkään silmän mun ja se olisi kamalaa. Mutta heidän kehonsa on jo valmiiksi saastunut perunasta. Mutta pasta puhdistaa kaikesta liasta. Pasta, perunat
tuhoavat pastasanon. Ja. Vautsi. Japani, Deutsche ei ole syönyt perunoita pariin päivään. Mahtavaa. Yeah. Tiesin, että se doitsupoikainen oppisi siitä, että perunat on myrkyllisiä. Syökööt sitten pastaa, jätin pastaa vähän sinne varastoon.